Morjesta! Tämän päivän projekti olisi tuilasi irrotus ja karmin vahvistus. Eli multahan tästä tää tuilasi halkes viimeisessä tapahtumassa. Niin kuin näkyy, täältä halkes tuolta alhaalta. Eli sieltä on varmaan jotain peltiä haledut tai jotain, mitä nyt kohta kattoo. Niin. Mä tosiaan tästä purin kaikkia pois ympäriltä. Otin nuo pyyhkimet ja ton muovin tosta ja sitten sisältä otin nämä pilarin muovit ja sun muuta, että sain tän tuitasin tästä näkysälle. No, sitten mä vedin tällä. Tää on Piltemasta. Mä hain oikeastaan kaiken Piltemasta, kun siellä on paras hintalaatusuhde. Joo, ja en saa mitään rahaa tästä mainostuksesta. Mutta joo, tämä vaan tunketaan tänne näin. Tällä lailla. Sitten vaan veetään tätä koko matka vaan lasi ympäri. Ja jos olisi normaali liimaus lasilla, mikä muuta tosiaankaan ei oo, mulla on niinku tuplasauma. Mutta jos olisi vain yksi sauma, niin siihen riittäisi tämä vaan. Tällä vaan vetää tän lasin tätä ympäri. Tän saa viettyä nyt 2 kädellä. Eikä siihen saa niinku tosi kovan voiman, kun tää tosta kiinni ja toisella kädellä pitää tästä niin. Sen saa tosi nopeasti veettyä. Ei tähän, jos on tehnyt tämän monta kertaa, niin tähän ei mene kuin ehkä vartti normilasilla. Tän lasi-irrotukseen. Mutta kun mulla on tää se tupla sauma veetty tuilasiliimalla, niin tämä ei yllä. Tämä ei kerta kaikkiaan vaan yllä sinne tarpeeksi syvälle. Niin kuin näkyy, tämä ei mene tarpeeksi syvälle. Varsinkin täällä alhaalla. Niin, tähän sitten saa muunlaisia työkalujakin. Tää on tämmöiset kahvat, minkä väliin tulee tämmönen hitsilangan näköinen tämmönen lasi-irrotuslanka. Tämä on kans Piltemasta. Ja tähän sarjaan kuuluu sitten tämmönen. Elikkä tällä vaan vetään, tossa on tommonen paikka, mihinkä ton langan saa laitettua, näin. Sitten vaan vetästään se täältä läpi jostain hyvästä kohtaa, mistä nyt pystyykään. Niin. Vetään läpi täältä vaan läpi asti. Mulla on tässä lasi irti, mä irtin sen jo. Ja sitten vaan lähdetään sahaamaan. Toinen tulee toiselle puolelle lasia ja toinen toiselle puolelle. Sisä- ja ulkopuolelle tulee nuo. Sitten lähdetään vetämään vaan ja vetään tämä ympäri. Mulla on tähän joku tunnin paikat. Kaiken kaikkiaan. Että ei tässä nyt hirveän kova homma mullakaan ollut kumminkaan. Mutta no, mennään nyt katsomaan mitä tuhoja tuolla nyt on. Niin. Että mitä tästä kaikkea pitää korjata. Siis rautaahan mulla on, että siis tästä ei jää kiinni. Mulla on 14 metriä. Tässä niinku yhtä lattaa ja kulmarautaa. Niin. Että ei ainakaan lopu kesken. Ja mä laskin, että tähän voisi mennä semmonen 10 metriä yhteensä. Riippuu miten huolella mä tän teen. Niin. Jos mä vedän kaikki uusiksi, niin menee 10 metriä suurin piirtein. Ja pitää nyt katsoa miten mä tän teen. Ja katsoa, että minkälaista vahinkoa on tullut. Niin saa vähän selvyyttä. Mutta täältä ylhäältä se, eli sieltä oli pistehitsit kaikki pettänyt. Eli se nyt pystyy, löi 2 peltiä näin yhdessä pistehitseillä, niin ne pystyy näin joustamaan siellä nyt, kun siellä ei ollut mikään pitämässä yhdessä niitä niin. Eli siihen pitää keksiä tuonne ylös jotakin. Sitten alhaalta, eli tästä, no justiin tosta kohtaa, mistä se petti. Näkyyköhän se kohta tässä ollenkaan? No tuossa näkyy kumminkin, tuossa näkyy. Sieltä kohtaa se petti. Se lohkas näkyy oikein palaiset lasista.
Niin siellä on varmaan joku halkeama tai jotakin. Katsotaan nyt, kun saadaan siistittyä. Siis mähän tätä on vahvistanut jo vaikka kuinka, mutta se ei vaan riitä vielä, kun tuo on niin järkyttävää se paine. Mutta joo, lähdetään tätä nyt tästä tutkiskelemaan. No niin. Mä nyt skippasin tästä aika monta välivaihetta, kun oli niin kiirus pitää tätä ja kaikkea muuta. Niin. No, mutta mä voin vähän selittää, mitä mä tähän tein. Elikkä tää tuli nyt 3 millin lattarauta kokonaan tänne reuna ympäri tästä. Eli tää pinta, mihinkä tuo lasi liimataan, niin siinä on nyt kokonaan tommonen 3 millin latta siinä lisänä. Eli lasi nyt nousee 3 milliä alkuperäistä ylöspäin. Ja se nyt ei periaatteessa mitään haittaa. Tänne alas tuli kulmarauta. Piti rälläköjä osaan tästä kojelauasta pois, mutta no ei se nyt haittaa. Ei se näy mihinkään sieltä niin. Ja tänne tuli tukee. Ja tuolla näkyy. Ja se, että tuolla näkyykin noita pultteja. Tuolla noin, niin mä laitoin sen takia ne tänne näin, että mä voin tonne alle lisätä lisää sitä peltiä, jos mä joskus tarvitsen. Elikkä nyt se pääongelma, mikä tässä nyt oli, niin mulla oli pettänyt pistehitsit tuolta, tuolta ja tuolta. Ja täällä alhaalla nyt ei ollut pistehitsejä ollenkaan. Tässä olisi ne 1 lipare vaan taitettu. Nyt siinä on tuo 3 milli kulmarauta, niin se luulisi auttavaa ja vahvistuksia lisänä. Niin mä ratkaisin tämän ongelman kumminkin niin, että laitoin tuonne tavallaan läpipulttaukseen ja sitten mä hitsasin vielä kiinni ne. Tänne ylös mä laitoin M8. Näkyykö ne täältä? Laitan tänne tosiaan nuo M8, vähän niinku järeimmät vielä nuo pultit. Ne on niinku tähän lattaan hitsattu ja ne on sitten niin siellä kiinni, että miten näkyyköhän tässä missään reikiä. Tuossa nyt näkyy yhden. En tiedä näkyykö tällä missään. Tuossa näkyy vähän jotakin, että sinne on hitsattu semmonen. Joo, niin tähän tosiaan sitten saa laitettua lisää vahviketta. Puutattua jälkikäteen tätä alakautta sitten, jos nyt tarvetta tulee. Tätä alaa nyt pitäisi olla niin jäykkä, ettei tarttisi. Ainakaan se ei mihinkään enää sitä heilu. Niin katsotaan nyt miten tuo pelittää. Ja törkeän kova homma oli, kun mä tein nää kaikki niinku yhdestä palasta aina. Vääntelin muotoonsa vaan. Niin. Tämä nyt oli vaikein tää kulmarauta tonne alas tietenkin. Ja nämähän tässä mulla oli aikaisemmin jo. Nämä tämmöiset poikkipalat. Tuo ja ne joka on nurkas, kun täältä oli revennyt jostakin tuolta kohta oli revennyt tämäkin peltin näköjään silloin aikaisemmin. Niin. Mä tein silloin tommosen pikapatentin vaan, että mä hitsasin tuonne noihin kulmiin rauhat, että ennen viime lasivaihtoa silloin viime vuonna. Tähän nyt tuli tämmönen ratkaisu ja toivottavasti tämä nyt toimii sitten. Saa nyt nähdä. Toivotaan parasta. Seuraavaksi tulisi maalia tähän niskaan. Mä vähän teippailen tätä näin, että ei tää ole ihan niin törkeän näköinen. Ja sitten vaan uutta lasia. Tähän tulee happopohjamaali. Luulis pysyvän ruosteettomana jonkun aikaa. No niin, nyt se olisi suurin piirtein maalattu. Mä täsin eka tämmösen happopohjamaali. 1K happopohjamaalin tuohon ja Carrepi.
Sitten jotain jämämaaleja siihen päälle vaan. Se olisi siinä sitten. Sitten vaan uutta lasia jossain vaiheessa. Ja sitten tämä onkin taas ehkä hyvä jonkun aikaa. Saa nähdä. Toivotaan. Eiköhän tämä tästä. No niin, nyt olisi taas uusi tuilasi, mikä on jo likainen, mutta no, mitä pienestä, niin kiitoksia vaan Petri Honkaniemi TMIlle. Ja nyt nopeusmittarikin taas toimii, kun mä vähän koputtelin sitä niin toimii taas hienosti. Toivottavasti tämä lasi nyt kestää nyt pisempään kuin vanha. Toivotaan. No joo, eipä tällä kertaa muuta. Morjens.